presidentti Sauli Niinistö. Luennoitte juuri eduskuntatutkimuksen keskuksen presidentinvaalit luentosarjassa. Luennossa sanoitte, että EU on maailmanpolitiikan objekti. Miten EU:sta voisi tulla subjekti? Sillä tavalla, että me rakennamme vahvempaa EU:ta. Meillä täytyy olla yhteinen näkemys erityisesti maailmanpolitiikan kysymyksistä, jossa se muodostuminen ei edes pitäisi olla vaikeaa. Ja sitten selvä ulostulo sen kanssa. Mä uskon, että tämä keskustelu siitä, että EU turvaa enemmän itse itseään, myöskin vahvistaa tietyllä tavalla EU:n ääntä. Kiitos, Sauli Niinistö.